Tervetuloa taas Kuningaskunnan tuuli-ohjelmasarjan pariin. Tämän ohjelmasarjan ensimmäisessä jaksossa vierailimme Camp Jihad-videon mukana Gazassa järjestetyillä lasten kesäleireillä. Tällä Suomen valtion rahoittamalla leirillä UNRWA opetti lapsille, että heillä on yhä oikeus palata esi-isiensä jättämiin kyliin nykyisen Israelin valtion alueelle. Tässä jaksossa tarkastelemme lähemmin, mistä tässä oikeus palata ajatuksessa oikein on kysymys. Jumala lupasi näille seuduille saapuneille Abrahamille, sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan. Abrahamin jälkeläisistä syntyi sitten Israelin kansa. Profeetta Jeremian kautta Jumala puhui näin. Sinulla on tulevaisuuden toivo, sanoo Herra, ja lapsesi palaavat omalle maalleen. Israelin kansa on palannut tähän Jumalan sille lupaamaan maahan jo useamman kerran. Nyt kansa on palaamassa sinne lopullisesti. Juutalaisten keskuudessa ajatukset tästä paluusta alkoivat muuttua teoiksi 1800-luvun lopulla. Ensimmäisen maailmansodan voittajavaltiot kirjoittivat San Remon kokouksessa 1920 kansainväliseen lakiin tämän juutalaisten oikeuden paluuseen ja kansallisen kodin perustamiseen historialliseen kotimaahansa. Israelin valtio syntyi sitten vuonna 1948. Israelin itsenäistymissodan seurauksena suuri määrä ihmisiä joutui lähtemään kodeistaan. Eri arabimaista joutui pakenemaan noin 850 000 juutalaista. Lähes saman verran Israelin alueella asuneita arabeja puolestaan pakeni kodeistaan ympäröiviin arabimaihin. YK perusti heti seuraavana vuonna Lähi-idässä olevien palestiinalaispakolaisten avustus- ja työelimen eli UNRWAn. UNRWAn tehtävä on maailmassa ainutlaatuinen. UNRWA on olemassa vain Israelin itsenäistymissodan aikana kodeistaan lähteneitä arabeja ja heidän jälkeläisiään varten. YK:n järjestöistä UNRWA on ainoa, joka puhuu pakolaisten oikeudesta palata niihin kyliin, josta heidän isovanhempansa lähtivät. Tällaisesta tuleviin sukupolviin ulottuvasta paluuoikeudesta ei puhuta minkään muun pakolaisryhmän kohdalla maailmassa. Tämä maailmassa täysin ainutlaatuinen UNRWAn oikeus palata -oppi on johtanut myös maailmassa täysin ainutlaatuiseen pakolaisongelmaan, jolle ei ole näkyvissä hyvää ratkaisua. Ihmisoikeusjuristi Kalev Myers on Jerusalem Institute of Justice-järjestön perustaja. Hän on perehtynyt erityisesti palestiinalaisten ihmisoikeuskysymyksiin. Miten tähän tilanteeseen oikein on päädytty? For some reason, the United Nations created two agencies to deal with refugees in the world in 1949. They created the UNHCR, which is the United Nations High Council of Refugees, and they created UNRWA, the United Nations Relief and Work Agency. All the refugees in the world, today there's about 60 million that are still being treated by the UNHCR, are taken care of under that organization. Just the Palestinian refugees are taken care of under UNRWA. UNRWA actually received a mandate to work for a year. Since 1949, its mandate has been renewed by the General Assembly of the United Nations. It was expected to be an ad hoc organization to help take care of the Palestinians until a solution can be found for their problem. Miksi sitten vielä 65 vuotta myöhemminkään UNRWA ei ole saanut aikaan mitään ratkaisua palestiinalaispakolaisten tilanteeseen? Well, UNHCR, which takes care of all the other refugees in the world, they use all of their funds to either help integrate the refugees into the society where they're now living or repatriate them back to the country where they came from. Regarding the Palestinian refugees, UNRWA's mandate is simply to provide social welfare services for them. And so they're not actually trying to solve the problem. The Arab states surrounding Israel are also cooperating with this picture because the Arab League made a decision in 1959 that no Arab states throughout the Middle East will grant the Palestinians citizenship. So regardless of the fact that the vast majority of the Palestinians are Arab, regardless of the fact that the vast majority of the Palestinians are Muslims, and regardless of the fact that they're in Arab Muslim nations, these nations have not granted them citizenship by and large.
Jordan is the only one that's given them full citizenship, although they still suffer from various areas of civil discrimination there. Miksi UNRWAn pakolaisten määrä yhä kasvaa, vaikka sodasta on jo 65 vuotta? Under the UNHCR, when a refugee passes away, their refugee status dies with them. Only regarding the Palestinian refugees is refugee status passed to children and children's children. So while the number of all the other refugees in the world is decreasing from year to year, the number of Palestinian refugees is mushrooming. And so now, if you had 750,000 that left in 1948, now you have 5.5 million refugees. Palestiinalaispakolaiset siis lisääntyvät ilman mitään konfliktia, koska UNRWA laskee pakolaiseksi myös kaikki miespuolisten pakolaisten jälkeläiset. Tästä pakolaisasemasta he eivät myöskään pääse eroon edes asettumalla uuteen kotimaahan. Esimerkiksi Jordanian kansalaisuuden saaneet 2 miljoonaa palestiinalaista ja heidän jälkeläisensä ovat yhä UNRWAn kirjoissa pakolaisina. UNRWA, in very simple terms, is perpetuating the status, the refugee status of the Palestinians until such a time where they say until a just solution is found. I spoke to the leadership of UNRWA in a conference that we had at the Israeli Bar Association and asked them, in their opinion, what a just solution was. And the only just solution that they consider is the return of all these Palestinians to Israel. Kun UNRWA siis on valmistelemassa palestiinalaisten muuttoa Israelin alueelle, sen luulisi valmentavan pakolaislapsia Israelissa toimivaan länsimaiseen demokratiaan ja suvaitsevaisuuteen tulevia naapureitaan juutalaisia kohtaan. You have hundreds of thousands of Palestinian youth being educated in UNRWA schools. These are schools that are funded completely by the international community and the UN. But the curriculum of these schools is very, very problematic. UNRWAn kesäleireiltä Camp Jihad-videon tehnyt tiimi on käynyt myös kuvaamassa, mitä itse kouluvuoden aikana UNRWAn kouluissa sitten opetetaan. Inside UNRWA's Classroom-video näyttää, kuinka päivä alkaa UNRWAn alakoulussa Gazassa. أكيد هذا هو جزء لا يتجزأ من ثقافة مناهجنا الدراسية. نعطيهم نوصل هاي المعلومات لطلابنا في مدارسنا عن طريق مواد التربية المدنية والتربية الوطنية. UNRWA käyttää kouluissaan palestiinalaishallinnon tuottamia oppikirjoja. إحنا بندرس عن المخيمات الفلسطينية. والمخيم مكان أقيم للاجئين الفلسطينيين الذين أجبروا على الرحيل عن مدنهم وقراهم في فلسطين وهم مصمومون على العودة إليها. إحنا بدنا نرجع على أرضنا وهم يغتصبون أن إحنا نروح عنهم. أكيد في فرق بين مين هو المعلم اللي بيعلمهم، قناعته. يعني إذا هو بده يتعلم من يعني أشخاص بيميلوا لإطار ديني معين، فبالتالي بيعتبر إسرائيل هي دولة لازم تزول. طيب في المدرسة بتاخذ إشي عن حق العودة؟ أكيد موجود بالمنهج الفلسطيني في الكتب الوطنية، كتب التاريخ. وشو بحكوا لك عن حق العودة في المدارس؟ عن الاحتلال وعن كيف حصلت النكبة ومين كان صانعها، كيف كان اليهود. تاخذي بالمدارس عن العودة؟ زي ايش؟ شو بحدثوكم؟ يعني نرجع لبلادنا. Oikeus palata Israeliin ei näytä olevan palestiinalaislapsille yksi mahdollinen vaihtoehto elämässä. Pikemminkin näyttää siltä, että siitä on tullut palestiinalaislapsille velvollisuus. شو بيعلموك؟ بيعلمونا انها يافا ارضنا ممنوع نتخلى عنها لانها هي اصلها إلنا لاجدادنا وابائنا.
Tätä samaa oikeutta palata Israeliin opetettiin palestiinalaislapsille myös Suomen rahoittamilla Gazan kesäleireillä. Kysyimme ulkoministeriöltä, mitä he ajattelevat tästä oikeus palata opetuksesta. Ulkoministeriön humanitaarisen avun yksikön päällikkö Anna Gebremedhin vastasi näin. Ihmisoikeuksien edistäminen UNRWAn toiminnassa on linjassa Suomen ulkoasiainministeriön ihmisoikeusstrategian kanssa, jonka yhtenä tavoitteena on valtavirtaistaa ihmisoikeudet kaikkeen YK-toimintaan. Oikeus paluuseen on vain yksi osa UNRWAn toteuttamaa ihmisoikeuskoulutusta sen kohderyhmälle. Katsotaanpa, miten tämä ihmisoikeuskoulutus on mennyt lapsille perille. ولا أنت بلادي أنني أتذكر فلسطين وعاصمة القدس وبلدي المجد وسوف أحررها إن شاء الله بعد ذلك. هؤلاء أعداؤنا. نعم إنهم ابن عمنا، كانوا في آدم هم ابن عمنا، اليهود ابن عمنا، بس هم اعتدوا على الله وصاروا أعداء لله وصاروا يحاربوا الله. فإحنا لازم إحنا نقتلهم، ما نخليش ولا واحد يعتدي الله عليه. شو بتعرف عن حق العودة؟ هذا نرمى على اليهود حجار وندبح اليهود. طيب شو بتعني لك حق العودة؟ إن نقتل اليهود وندافع عن وطننا. Instead of preparing the next generation for peace in the Middle East, they are teaching and endorsing violent jihad, glorifying terrorists. They have ceremonies for the memory of suicide bombers. They name soccer teams after suicide bombers. And so they're educating the next generation with hatred, anti-Semitism, violence, racism. And the international community that's funding the UNRWA schools isn't really getting involved in monitoring like they should this education. But it even goes a step beyond that, there are UNRWA employees that are active in the Hamas and other terrorist organizations. This is something that's been admitted blatantly by the leadership in UNRWA. What they say is, well, we can't do political vetting for our employees. So whether or not they belong to a certain political party or not isn't really our business. We have to hire everybody. But the Hamas is more than just a political party. It's a terrorist organization. In fact, it's been recognized by a terrorist organization both by the United States and the European Union. And so you have these people that are on salary by UNRWA. They're being provided for by this UN organization while they're actively involved in Hamas. And then there is the head of the UNRWA Gaza Teachers Union, Sohail Al-Hindi. Al-Hindi brought former Hamas leader Sheikh Ahmed Yassin, who also served as an UNRWA teacher, to an UNRWA school to lecture about suicide bombing and martyrdom. The road to Palestine runs through the blood of our martyrs. In public, UNRWA distributes glossy folders and informational packets extolling the virtues of their work with refugees, but there's no mention of the 41 former UNRWA students who became suicide bombers and killed 83 people and wounded 436. And several terrorists that were actually arrested for either carrying out terrorism or assisting terrorism were using UNRWA property and UNRWA vehicles to transport weapons, to transport missiles, and things like this. So it's a very, very problematic situation. Not only are they replacing the governments of these Arab states and creating welfare in order to perpetuate the status of the Palestinian refugees, but they're also educating the next generation towards violence, and some of them are actively participating in terrorist activities. People like Awak Al-Kik, the ex-headmaster of an UNRWA school in Gaza. He led the Islamic Jihad engineering unit that built bombs and Qassam rockets. After his death, UNRWA students praised his memory at their school. أبا محمد عشت مربيا فاضلا ورحلت مجاهدا قائدا أبا محمد. Kun puhutaan palestiinalaispakolaisten paluusta,
vedotaan usein YK:n päätöslauselmaan 194, jossa sanotaan, että niille pakolaisille, jotka tahtovat palata koteihinsa ja asua rauhassa naapureidensa kanssa, pitäisi se sallia niin pian kuin mahdollista. UNRWAn opettamalla oikeuspaluuseen asenteella palestiinalaisten mahdollinen paluu Israeliin ei voi tapahtua ilman täysimittaista sotaa. UNRWA ja sen opettama oikeus palata oppi näyttävätkin olevan pahimpia rauhan esteitä Lähi-idässä. Vuonna 2013 Suomi rahoitti UNRWAa 6,5 miljoonalla eurolla. Tästä 1,5 miljoonaa ulkoministeri Erkki Tuomioja lupasi UNRWAlle vieraillessaan Gazassa toukokuussa. Suomen avustuksesta 2/3 UNRWA käytti lasten opettamiseen kouluissa ja kesäleireillä. Ulkoministeriön mukaan UNRWA on ennen muuta humanitaarinen järjestö, joka toimii kansainvälisen oikeuden mukaisesti. Ihmisoikeuksiin kuuluu oikeus palata omaan maahansa ja tämä mainitaan muun muassa YK:n ihmisoikeuksien yleismaailmallisessa julistuksessa. Ulkoministeriön siteeraamassa ihmisoikeuksien julistuksessa ei kuitenkaan puhuta mitään pakolaisten lasten tai heidän lastensa oikeudesta palata esivanhempiensa maahan. I believe, based on international law and international precedent, that the just solution for the Palestinian refugees should be the right of absorption, not the right of return. Even the International Human Rights Court made a decision regarding a case that was regarding refugees between Cyprus and Greece, and they were claiming the right of return. And the court said, well, after a certain amount of time has gone by, the right of return really becomes obsolete because other people are now living in those areas that you left. And so the proper solution to the problem is a monetary compensation for the situation. And I believe that was 20 or 30 years after those people were misplaced. Now we're talking 65 years. UNRWA on myös paljon muuta kuin vain humanitaarinen avustusjärjestö. Esimerkiksi lähes kaikki UNRWAn noin 30 000 työntekijää ovat palestiinalaispakolaisia. Siksi UNRWA on käytännössä palestiinalaisten oma järjestö, jolla on tiivis yhteys palestiinalaishallinnon kanssa. Gazassa sitä siis ohjaa Hamas. Kun palestiinalaiset valvovat palestiinalaisia, se tekee esimerkiksi avustusrahojen ja tilojen käytön valvonnan vaikeaksi. Siitä on hyvä esimerkki viime kesänä Camp Jihad-videolle kuvattu juutalaisvihaa lietsonut lastenleiri, joka järjestettiin UNRWAn koulussa Balatan pakolaisleirillä. Kuvaustiimille leirin vetäjät kertoivat olevansa UNRWAn henkilökuntaa. UNRWA sanoi, että he eivät olleet, eikä UNRWA siten ole leiristä missään vastuussa. Suomen ulkoministeriö kertoi uskovansa täysin UNRWAa. Kysyimme ulkoministeriöltä, mitkä ovat ne tarkistettavissa olevat faktat, joihin tämä ulkoministeriön usko perustuu. Ulkoministeriö ei kyennyt niitä kertomaan, vaan pyysi kysymään suoraan UNRWAlta. Pyysimme UNRWAn tiedottajalta haastattelua liittyen Balatan kesäleireihin ja UNRWAn Right to Return eli oikeus palata opetukseen. Hän kieltäytyi haastattelusta. Elokuisessa lehdistötiedotteessaan UNRWA kertoi keskeyttäneensä yhteistyön Balatan leirin järjestäjän kanssa ja odottavansa siltä selvitystä. Kysyimme vielä sähköpostitse, onko UNRWA saanut tätä selvitystä, kuka leirin järjesti ja mitä yhteistyölle on tapahtunut. UNRWAn tiedottaja Sami Mshasha ei lupauksestaan huolimatta ole vastannut näihin kysymyksiin. Suomen ulkoministeriö on kuitenkin luottavainen. Ministeriöllä on täysi luottamus UNRWAn kykyyn valvoa toimintojaan, eikä ministeriöllä ole syytä epäillä UNRWAn lehdistötiedotteessaan julkaisemaa näkemystä. Esimerkiksi Kanada lopetti jo 2010 kokonaan rahoituksensa UNRWAlle, koska se totesi mahdottomaksi valvoa, mihin käsiin UNRWAlle annetut varat todellisuudessa joutuvat. The government of Finland should ask some very serious questions. It should review the education system
and the curriculum being taught by schools which are funded by UNRWA. It should ask the question, the very basic question of, why aren't you vetting and ceasing to hire people who belong to terrorist organizations? It should ask the question of why funds going into UNRWA aren't being used to integrate Palestinians into the society where they exist today, rather than just perpetuating the refugee status. And I think it could ask even the bigger question of why do we even need UNRWA? Why can't these people just be taken care of under the UNHCR, which takes care of all of the other people in the world? That's the most difficult question. Nykyään puhutaan yleisesti siitä, että palestiinalaisten oma valtio olisi ratkaisu Israelin ja palestiinalaisten väliseen konfliktiin. Tässä keskustelussa tulee harvoin esille se, että tämä palestiinalaisvaltio ei ole mikään ratkaisu palestiinalaispakolaisten tilanteeseen. Sen paremmin palestiinalaishallinnon kuin UNRWAnkaan tavoite ei nimittäin ole näiden 5 miljoonan palestiinalaispakolaisen asuttaminen palestiinalaisvaltioon, vaan Israeliin. Onko ajatus 5 miljoonan pakolaisen paluusta Israeliin sitten realistinen? Is there any other conflict in the world where you're sending hundreds of thousands, if not millions of people back to wherever they, were displaced from, especially after so much time has gone by? It's a ridiculous idea. Israelin alueelta vuonna 1948 lähteneiden arabien jälkeläiset voivat siis UNRWAn politiikan mukaan vapautua tästä sukupolvesta toiseen jatkuvasta pakolaisuudesta vain muuttamalla Israeliin. Esimerkiksi tämä Nabluksen kaupunki on kuulunut Palestiinan itsehallinnon alle jo melkein 20 vuotta. Kuitenkin kaupungin alueella on edelleen 2 UNRWAn pakolaisleiriä, joissa säilötään palestiinalaispakolaisia keskellä palestiinalaiskaupunkia, ahtaissa ja huonoissa olosuhteissa odottamassa paluuta Israeliin. When they're talking, even when you talk about a refugee camp that's in the Palestinian Authority, the distance between where those refugees are today and the homes that they may have left in 1948 is anywhere from 10 to 40 kilometers. We're not talking about a group of people that, was sent, thousands of miles away. So why haven't they been integrated yet into the Palestinian areas where they're living? It's obviously they're being used as political pawns in a game to destroy Israel. Lähi-idässä ei ole epäselvää, mitä tämä UNRWAn ajama pakolaisten palauttaminen Israeliin tarkoittaa. Jo vuonna 1966, ennen 6 päivän sotaa, Libanonin pääministeri Abd Allah al-Jafi sanoi, että sinä päivänä, kun arabien toive Palestiinan pakolaisten palauttamisesta toteutuu, se tarkoittaa Israelin hävittämistä. Kovin vähän on siis muuttunut viimeisen 3000 vuoden aikana. Sama ajatus löytyy jo psalmeista. Sinun vihollisesi metelöivät ja vihaajasi ovat nostaneet päänsä. He juonittelevat sinun kansaasi vastaan ja pitävät neuvoa suojattajasi vastaan. He sanovat, tulkaa, hävittäkäämme heidät olemasta kansa, niin ettei Israelin nimeä enää muisteta. And until today, when people speak in Arabic, when Muslims speak in Arabic, they don't use the term Israel. They use a word, the great shame. Israel is a great shame because it's in the center of the Middle East, which they see as sort of the epicenter of the Islamic Caliphate. Here's a Jewish entity that's not only surviving, it's thriving. And so the idea of the return of the Palestinian refugees is very, very simple. If they could send back 5.5 million Arab Muslims to this area, then the Jews become the minority within their own border, and Jewish democracy ceases to exist, and Jewish government ceases to exist, and this area becomes another fundamental Islamic dictatorship. Nyt tämä ikiaikainen pyrkimys tuhota Israel on siis naamioitunut ihmisoikeuksien ja humanitaarisen avun kaapuun. UNRWAn kautta länsimaat, Suomi mukaan luettuna, rahoittavat sitten tätä projektia. Mielenkiintoista on, että suurin osa UNRWAn $1 miljardin vuosibudjetista tulee kristillisen taustan omaavilta mailta. Muslimimaiden tuki palestiinalaispakolaisille on nimellinen.
Ehkä olisi aika herätä, sillä länsimiljardeilla ei ole saatu 65 vuoden aikana yhdenkään palestiinalaisperheen pakolaisuutta päättymään. Mikään määrä rahaa ei siinä asiassa auta, koska UNRWA ja arabimaat haluavat pitää palestiinalaiset pakolaisina, kunnes he valtaavat Israelin. Meidän verovaroillamme pyörivä UNRWA näyttää siis olevan Lähi-idän konfliktin keskeinen ylläpitäjä ja pitkittäjä. Kalev Myers, mikä sitten olisi ratkaisu tähän ongelmaan? I think a just solution would actually be completely dissolving UNRWA and bringing the Palestinian refugees under the care of the UNHCR and treating them like every other displaced community throughout the world under the same rules and regulations. Why should they be in a unique category? It doesn't make any sense to me. Mielenkiintoista on, että ainoa paikka, jossa YK ajaa tätä lastenlasten paluuoikeutta esi-isien maille, on juuri Israel, jonne Jumala on luvannut kansalleen Israelille oikeuden palata. Tämän lupauksen YK on järjestönsä UNRWAn kanssa varastanut ja käyttää sitä nyt Israelia vastaan. Eikä ole ihme, että juuri länsimaat rahoittavat tätä, koska länsimainen kirkko on tehnyt aivan saman valinnan. Jo toisella vuosisadalla se varasti itselleen Raamatussa Israelille tarkoitetut lupaukset ja alkoi käyttää niitä juutalaisia vastaan. Eikä liene sattuma, että tämä korvausteologiaksi kutsuttu oppi syntyi 2000 vuotta sitten juuri Balatan pakolaisleirin kotikaupungissa Nabluksessa. Rukoillaan vielä lopuksi. Isä, anna anteeksi, missä kirkko on varastanut Israelille tarkoitetut lupaukset ja toiminut kansaasi Israelia vastaan. Anna anteeksi, että kristillisen taustan omaavat maat tukevat nyt muita, jotka ovat samalla asialla. Kiitos Isä siitä, että sinä palautat koko Israelin tähän maahan, niin kuin sinä olet sille Raamatussa luvannut. Kiitos siitä, että sinun suunnitelmasi on hyvä niin Israelille kuin arabeillekin. Isä, minä rukoilen, että sinä vapautat Suomen vääristä siteistä mukaan siihen suunnitelmaan, jota sinä olet tekemässä.